Onko auto sulle vaan kauppakassi? Haluatko enemmän tehokkuutta vai enemmän luksusta? Jos sulla on auto käytössä vaan työmatkoilla tai kauppareissuilla, niin esimerkiksi tällainen Volkkari Hybridi Golfi voisi olla sulle hyvä vaihtoehto. Tää on taloudellinen ja ketterä ja lyhyet ajot sujuu kivasti sähköllä. Tästä yksilöstä löytyy myös peruutuskamera ja tutkija, jotka tekevät kaupan pihan parkkeeraamisesta helpompaa. Perushyvä auto, joka vie varmasti paikasta A paikkaan B. Jos puolestaan etit enemmän tehoa ja kaasun painaminen hymyilyttää sua, niin tällainen neliveto S-Tronic Audi A6 voisi olla sun juttu. Tämä auto suorastaan syö asfalttia. 250 heppaa 4 renkaalle. Audi neliveto eli Quattro. Ei pelkää liukasta keliä tai lunta. Tästä yksilöstä löytyy nahka Alcantara sporttipenkit ja rattivaihteella voit tuntea olevas oman elämässä Rovanperä. Ja onhan tässä A6 aika hyvin tätä tilaakin, vaikka onkin tehokkaampi. Mut jos sit se luksus ja mukavuus on sun juttu, niin tää Bydin Han ei jätä sua kylmäksi. Tai okei, ehkä vähän kylmäksi, nimittäin tässä on ilmastoidut nahkapenkit. Tässä autossa on todellakin se premium-fiilis. Tässä on erittäin mukavat nahkaset penkit, tikatut ovipaneelit, nahkainen ratti ja puiset yksityiskohdat. Onhan tää myös tyylikäs auto ulkopuolelta. Tää on täyssähköinen neliveto, joten pehmeät kyydit on mukavuuden haluiselle ihmiselle taattu. Mikä auto näistä sopisi sulle parhaiten? Kerro kommenteissa. Oli auto sulle sit vaan kulkuväline tai sä haluat siltä vähän enemmän, niin me hoidetaan sulle täydellinen auto just sun tarpeisiin. Me ollaan tehty autokauppaa jo 20 vuotta. Kato nettisivulta meidän valikoima ja lue meidän tarina.